Eli tein videon tosta, että miten laakeri ulkokehä saadaan pois, kun laakeri on mennyt rikki. Tässä on mopon takavanne ja siihen liittyen sitten laakeri hajosi ja siitä oli jäänyt pelkkä se ulkokuori tonne sisälle. Ja mä en yhtäkkiä löytänyt itse videoa, että missä näytettäisiin kuinka se otetaan, että joitain tekstejä löytyi, mutta tässä on nyt sitten videolla sama, että hitsauskonetta vähän käytetään ja näin. Joo, eli tässä potilas tältä puolelta otettu laakeri pois, lähti ihan ok. Ja tällä puolella nyt sitten kävi noin, että ulkokehä jäi tonne sisälle ja sen poistamisesta nyt sitten on kyse. Puhistetaan vähän ensin pesää tosta, ei kärryä niin paljon ja tarkoitus on tehdä sillä, että voisi tehdä niin, että mikillä hitsaa ton koko ulkokehän sisäpinnan saumaa ja sitten kun se sauma jäähtyy, niin se teorian mukaan kutistaa ulkokehää, mutta mä nyt koitan niin, että ensin että mä hitsaan siihen pari täppiä ja koitan lyödä sen tuolta vastapuolelta sitten irti. Siihen ei tällä hetkellä pääse lyömään tietystikään, kun se on tuon sisäkehän kanssa samassa mitassa, niin ei pääse oikein millään sitä lyömään. Otetaan vähän paperilla enimpiä ja sitten aseetamilla. Nyt siinä on aseetamia. Aseetamia saatiin tuolta pullosta, tulee vähän ulos. Otetaan rasvoja pois sieltä. Se tartuntakin sitten mahdollistuu siihen mikkimakilla. Jees, eiköhän me kokeilla tolla puhtausasteella. No niin, katsotaan sitten mitä tästä tulee tälleen suorassa lähetyksessä. Onnistuuko? Ajattelin, että tommonen ruuvi voitais vaikka koittaa räkiä tänne kiinni. Kyllähän se näytti sinne laakerikehään tarttuva. Siitä vaan sitten toiselta puolelta pikku räkäisy ja pari lisää, niin päästään lyömään tuolta vastapuolelta sitten poispäin. Sitä katsotaan mitä tulee. Joo, vähän meni ahtaaksi ja niin ja näin, että minkälaista toi sauma tuolla on, mutta katsotaan jos se kestäisi iskee irti, niin sittenhän meillä on niinku lopputulos täydellinen. Ja vielä jos toi ei ole vahingoittunut kauheasti toi alumiininen vanteen rakenne tossa, niin sehän nähdään vasta sitten kun tuo saadaan tuolta pois. Joo, siinä se nyt on putke tai roskiksen päällä ja tyhjän päällä tuo toinen puoli. Vaan koitetaan sitten tuolta päästä lyömään noihin äsken hitsattuihin kolme täppiä. No niin, se irtos. Se hitsaus sieltä. Mutta niin irtos kyllä toi holkki, että tää laakerikehys sieltä ja äkkikatsomalla ei kovin vaurioita löydy tuolta. Putsataan se vielä ja se on sitten siinä, ei muuta kuin uutta laakeria kehi. Niin vielä tosta, että mitä sieltä löytyy nyt sitten hitsattuna tossa noin päät, sen verran pääsi lyömään. Se irtos toi koko mötti, vaikka tää yksi palanen nyt lähti tosta vähän irti, mutta ei se kummosta paukutusta tarvinnut sit lopulta, että se sieltä irtos, kun pääsi vaan pikkusen koputtelemaan. Näin. Semmonen laakeri ulkokehä siellä oli.